Toivotaan tosiaan sit, ettei tää vittu kuohu. Ettei lähde vittu valloille. Se ei oo yhtään kivaa, kun tää on niin arvokas ainetta saatana. Nyt harmittaa todella paljon vittu, jos kuohuu. Saatana! Onne kuohu niin saatana vähän. Vähän kuohu vittu yli. Voi vittu. Varmista, että uiminen lukkoon. Jälkeen siihen saatana varmasti mitään tapauksessa. Intia paljon alle. 5,3%, mutta 500 milliä niin kuin muukin. Jotka kaikilla on joku tarkoitus. Lopulta se on varmaan se, että ne yppäänsä vielä pystyy rannasta vielä vähän tulee vittu ylikin. Nähkää no saatana, voi vittu. Suosittelen ihan kaikille. Tää siitä vittu, mitä tulee yli kaikkia paskaa. Vittu, saatana! Voimallinen sadonkorjuu olut. Odotetaanko siellä sitä vittua vai? Maistetaan nyt millainen vitun odotusolut on. Terveä, nyt on tää kuuloja jimpean. Ei vetä ketään herkkuvittua. Juu. Terve, nyt on löven rauta joku herra. Ei noi komioit, muuten otissee. Hyvää, vittu voi rauhassa heilua ilmoissa. Tällaisku kons. Tai en mä tiedä mikä tuo alkoi laitti, ainakin jotakin on. Ja se tohaa hirveekin saatana karvoi saatana. Mä sanoin tää lähtikäinu karvakin vittu. Tää laitti vittu saatana, missä mä näen sen? Tää menee vähän liian tätä niinku juon, tässä menee liikaa niinku vittu ja muu sekaisin, mut ei kyllä ihme 6,8%. Vitun vahvaa saatana. Naiset, nyt älkää juoko, meinaa kun tässä on tällainen vaara. Te lähtee vittu valloille ja sit pitää pyhätä ei mikään. Ei vittu kun on vahvaa saatana. Maistetaan sitten. Nää taas niks kuohuvia. Hyvää on, mutta tää pistää vitus tää kuohuminen. Muuten on hyvää. Jos ei sua haittaa, ei kuohuus suussa. Niin kuin esimerkiksi suihkukäyvä pillu. Joo, nyt pitäis lähtee tosta. Nyt nähdään millaiset paukkuu. Tää oli... Saatana! Voi vittu! Nyt keskeytyy ja alkaa kohta uudestaan haatana, missä mä maistan. Voi vittu! Kun kaikki nukkuu, Marko setä tulee tänne. Hiipimään, vitusti vaan hiipimään.